No niin, terve. Mitähän ne rakentaa tien? Oh. Lähdetään tuonne tahtomaan. Löydetäänkö me mitään tieltä? Se on lukka tuolla päin. Se oli muuttunut näkki. Se on tieltä. Se on lukka tuolla etupuolella. Ennen tuolla oli. Tännehän matkua kävellä. Joo. Nyt on. No niin. Nyt on käyty. No niin. Terve vuo. Tyhjiä on vielä miten. Parkkihallissa. Joo. No niin. Lähtähän eteenpäin ajamaan tuosta. Kun pölli mehtään. No niin. Annanpas. Piästäkö me pihalle? Älähän nyt ruppe. Siinä. No niin, hyvää matkaa. Kiitos vuo. Kiitos robotti. Mitä ne rakentaa tuohon oikein? Koko piha on avattu. Mitä me ei saa enää tuu ambulanssi? Sitten tiedän, että tullaan pelkään. Keskitietä, kun niin monttuja on tossa.